Morjes, morjes kaikki Seinäjoen koululaiset. Mä olen Petri Kontila, mä oon Tampereen Ilveksen pelaaja. Ja miksi mä kerron tässä tarinaa, niin mä oon kanssa itse Seinäjoelta kotosin ja oon käynyt kouluni Seinäjoella. Mä kuulin, että teillä on siellä tänään semmonen meidän hyvä fiilispäivä. Ja niin mun mielestä tää koulu ja tämmönen luokkahomma sopii hyvin jääkiekkojoukkueen kanssa yhteen. Että saadaan kaikki olla omia persoonia ja olla vähän erilaisia. Tässä jääkiekkojoukkueessakin on se, että joku tykkää räpistä ja joku iskelmästä ja joku rokista, niin täytyy vaan hyväksyä, että joskus pitää vähän antaa armoa ja kuunnella vähän kaikennäköistä musiikkia. Olla erilaisia ja se on kaikille ihan ok ja aina pitää pystyä tuomaan oma persoonasi. Meilläkin on täällä Ilveksessä semmoinen asetelma, että meillä on vähän nuorempia pelaajia, iäkkäämpiä pelaajia. Meillä on pelaaja tullut eri maista ja näin poispäin, mutta niin se semmoinen, jos me halutaan yhdessä pärjätä, niin yhteisenkin on oltava kohdallaan ja me hyväksytään se toisten erilaisuus ja se, että mistä me tullaan, niin se kantaa meille hedelmää. Ja mun mielestä se on tässä kouluhommassa sama juttu, että niin koulun pitää aina olla mukava tulla ja siellä pitää olla hauska. Ja mun puolesta teille kaikille oikein hyvät syksyt ja otetaan kaikki huomioon ja tehdään tästä meille hyvä fiilis.